Rantanen, Mari. Arvoisa puhemies! Tässä salissa on tänään sanottu lähes kaikki, mitä tästä ulkoasiainvaliokunnan varsin ansiokkaasta mietinnöstä ja sen pohjalta käydyssä keskustelussa voi sanoa. Omalta osaltani totean sen, että tämän eduskunnan aloittama prosessi on syytä viedä loppuun myös tämän eduskunnan aikana, ja näin on nyt tapahtumassa, ja se on erinomaisen hyvä asia. Toinen asia, johon haluan kyllä todeta, on se, että tällä hallituskaudella tässä salissa on käyty varsin rapsakkaakin debattia ja oltu hyvin erimielisiä asioista, mutta tällaisessa asiassa, kuten NATO-jäsenyys ja Suomen yhteiskunnan ihmisten, suomalaisten turvallisuus yhdistää sitten kuitenkin tässä salissa ja tullaan yhteiselle linjalle, ja se on sinänsä aika suurikin arvo tämän tyyppisissä kysymyksissä, jolloin salissa vallitsee varsin yhtenäinen näkemys ja ollaan valmiita tekemään kaikki se, mitä suomalaisen yhteiskunnan turvallisuuden eteen voidaan tehdä. Tästä voisi tietysti ottaa opia myös muihin asioihin, joissa turvallisuudesta puhutaan, mutta tämä päätös on kyllä hyvä ja järkevä. Suomalainen puolustus seisoo ja nojaa suomalaisen puolustusvoimien omaan puolustukseen, mutta on aivan täysin selvää, että NATO-jäsenyys vielä tukisi meitä lisäksi tässä varsin loistavassa järjestelmässä, joka tähän maahan on luotu ja jolla kovaakin hyökkääjää on estetty, ja olemme täällä olleet äärimmäisen viisaita ja meidän edeltävät sukupolvet, että emme ole ajaneet omaa puolustustamme missään vaiheessa alas, jolloin nyt sitä ei tarvitse nostaa ylös, vaan se seisoo jämäkästi ja nyt saa sitten vielä Natosta lisätukea. Mutta arvoisa puhemies, olen iloinen tästä päivästä, että tämä asia saatetaan tämän eduskunnan myötä loppuun saakka. Risikko. Arvoisa puhemies, jatkan vielä vähän